Morjes! Se on Nelipeli. Se on Mape ja Mika täällä tänään vaikuttamassa. Ja se on jossain taas maailman matkalla ilmeisesti. Se vuorovälillä oli jo. Se on yleensä tuo niin Mape ja Jason, kun lähtee kiertämään tuota muailmaa ja meikäläinen istuu täällä Nelipelistudiolla pelaamassa. Nauhoittamassa ja pelaamassa ja editoimassa. Tällä kertaa mä en oo, kun mä oon letired. Lopullisesti. Ei siinä. Mutta mä kohta. No, jotkut lopettaa, jotkut aloittaa, jotkut julkaisee ensimmäisen pelin, niin kuin tässä tapauksessa oululainen Super God. Ookkona Oulusta. Ookkona Oulusta. Kuulemma. Laittoi mulle silloin ihan aikaisemmin mun muista beta-versio, mitä mä tässä testailin vähän. Ja nyt se on sitten vihdoinkin ilmestynyt myös tonne Steamiin. Niitten ensimmäinen julkaisu nimeltä Riptail. Mikä on, se on tämmönen Se on tämmönen vähän snadimpi roguelike-ish tasoloikka, missä on semmoinen aika mielenkiintoinen toi komposysteemi. Eli vähän niinku Chip and Dale, mutta ei ihan. No ei ihan, että niinku Chip and Dale voi olla vähän liian Disney tähän verrattuna, mutta katsotaan tosta vähän introa ja tästä näkee aika hyvin tänne, mihin, millaiseen niinku graafiseen tyyliin tässä niinku yleensäkin lähdetään. Että Mad World heti mieleen. No, erittäin suuri kontrasti on kyseessä. Ja vaan punainen mustavalkoisen lisäksi. Suurin piirtein. Dagrons be super strong. Dagrons super jotain. Ja ainoastaan oululaisilla varjoreilla on tommosia gemejä, millä ne voi tuota Dagroneita. Pelastaa kaiken. Ilmeisesti. No on sataprosenttisesti varma. Tää hakee vähän tämmöstä niinku lore-dumppimeininkiä siinä, että se löytyy semmosia kirjoja sieltä, mistä voisi niinku lukea asioita, eri asioita tässä näin, mutta se ei tosiaan hirveen montaa settiä ole. Normaalilla 4 elämää, kun sä aloitat 4 osumaa, 4 sydäntä periaatteessa, ja toi hard mode on vaan se, että sulla on yksi sydän periaatteessa koko homma. Ja mä voin sanoa, että silleen hirveen pitkälle kyllä päästä, että mäkään en ole tästä niinku läpi päässyt, että näillä mennään. Joo. Tässä on tämmönen aika tiukka kontrasti menossa. Tää on meidän sankari. Nyt sillä on keltainen huivi, koska mä laitoin sen siihen keltaiseksi huiviksi, koska mä oon niin kova jätkä, mä saan sen unlokattua. Sitten käydä näyttää vähän tätä tutoriaalia, tää selittää aika hyvin nää. Elikkä tuolla ylhäällä on noin gemit. Tällä hetkellä meillä on vaan 3 tommoista straight attack gemiä, elikkä jos mä painan hyökkäystä, niin se menee eteenpäin ja ne kuluu ja sitten ne latautuu noin gemit. Ei edes tarvii, jos smässäät vaan ja koetat tehdä, niin sä et pysty loputtomasti niin käyttämään. Latautua. Niin. Eli se on tosi tarkkaa just, että sä vedät tasan yhden kerran aina just. Joo. Koska monta kertaa mua käy se, että mä otin niinku paniikki. Niin, tuplat ja sit yhtäkkiä tulee toi, niinku sulla ei oo enää mitään. Hyppääminen onnistuu niinku melkein tonne asti, mutta sä voit käyttää niinku ohjaamaan sua hyökkäystä. Ja näitä pystyy tosiaan ketjuttamaan, että niinku silloin kun sä osut tommoseen NS-viholliseen, mikä on tässä tapauksessa noin targetit, niin tuohon tulee tommonen pieni tauko. Sä voit siinä vaiheessa, tai niinku se hidastuu snadisti, niin sä voit silloin katsoa, niin sä voit vähän niinku rauhallisemmin katsoa, mihin sä oot seuraavan kerran menossa. Ja se on aika lyhyt tutoriaali, niin kuin huomaat, että game begin here. Sitten mennään. Se on hyvä, että ei ole liikaa tuossa aika alussa mitään muita elementtejä, aseita. Siinä on aika pitkälti on, että niin kuin yleensäkin. Vaatii just mun vähiten dikkaama random generoitu, eli tässä tulee tämmöisiä periaatteessa niin kuin eri mestoja, mihin sä voisit mennä, niin mä en tykkää tästä metsästä ollenkaan niin kuin aluksi. Okay. Se on tosi huonot, tai mä en tykkää tästä straight game -systeemistä oikein. Ja sä tarvit rahaa, että sä voit hommaa noita uusia, niin sen takia pitää koettaa vähän. Okay, eli kenet on tästä niinku random generoitu? Onko tästä niinku roguelike vai? Sinänsä jompa, että niinku se ei ole mitään pysyviä päivityksiä, mitä sä saat. Se on vähän niinku se, mitä mä oon miettinyt, mikä voisi parantaa. Että se voisi semmonen joko Binding of Isaac-tyylinen, että sä saisit niinku jokaisen, kun sä pääsit eteenpäin, niin sä oot avattu lisää asioita. Tai sit semmonen Nuclear Throne-tyylisen, että sä saisit niinku joka levelin jälkeen jonkun uuden niinku skillin tai tämmösen, mikä sä voit valita tyyliin, tai jonkun perkin tämmösen. Niin sanoo Rogue, ja tää oli.
Rogue Legacy esimerkiksi. Rogue Legacy tekee aika hyvin kanssa, että se tavallaan tunnet koko ajan saavasi jotain avattua. Niin. Sitten jokainen pelikerta on kuitenkin semmoinen, että okei, nyt kokeillaan, että kuinka pitkälle päästään. Sepä. Tässä mennään tosiaan vaan. Meet eteenpäin niin kauan aikaa, kunnes peli sanoo, että oot telottanut tarpeeksi vihollisia kautta möllejä. Ehkä se random generoinnille heittää meille jonkun pottu välissä. Jotain positiivista heitä tähän alkuun. Mun mielestä se on helvetin hyvät musiikit tässä pelissä. Mm. Niinku. Nää tämmöstä chiptune-vääntöä. Tää on niinku tämmöstä aggressiivista tykitystä. Niin tää sopii tähän tyyliin oikeesti. Siinä vaiheessa, kun sä sinkoilet tuon ympärinsä ja kompoot näitä. Niin. Pitää nyt heti huomaa, että pitää niinku pelata vähän aikaa, että oppii tuntee mitkä on vihollisia, mitkä ei kaikki ole vähän katoa tuonne taustaan. Se on niin räikeä kontrasti tekee tähän vähän sen, että joo. Jos siinä beta-versiossa muistaakseni tai ennen, tai jopa julkaisuversiossa, on vittu mä tipari. Mä en tosiaan voi mennä tuonne takaisin, siellä on ollut kauppa, mutta tää on vähän tää. Ups, kato, siinä tuli ensimmäinen osuma jo. Onneksi sydämiä löytyy myös aina. Välillä vihollisesta spawnaa massia, välillä vihollisesta spawnaa. Ja. Sydämiä voit sillä itseäsi parannella. Mm-hmm. Mitä muita itemeitä se ei siis ilmeisesti ole? Tippus vihollisuutta siis. Ei muita itemeitä ei tipu. Tää löydy ympäristössä, että se on rahaa tai sydämiä. Mä sanoa, että tää kyllä vaatii jonkun verran treeniä, että niinku varmaan pari ensimmäistä kertaa menee sille, että sinkoilet tuolla ympäri sitä ruutua ja sä et oikein. Tää on, niinku siis, tää on aina tää tietty määrä, mitä tää menee eteenpäin silloin, kun sä käytät tota noin. Ja ihan sama mihin suuntaan sä vedät. Niinku esimerkiksi just noin, kun sä asut kattoon tossa noin, niin se vetää kuitenkin niinku saman verran tosta noin. Joo. Täällä on tämmösiä luurakomiehiä. Kiinalla on tosi hyvää läppää. Yleensä. Ja täältä voi ostaa sitten näitä uusia gemejä. Sulla on tosiaan tommonen straight attack gemi, meillä on niitä kolme, ei hirveästi kiinnosta. Toisen homing attack, mikä on ihan ok, mut maksaa 5 hunttia. Ja tossa olisi triple attack, missä se vaan lyö 3 kertaa sitten. Yeah. Mut meillä ei ole varaa tällä hetkellä ostaa mitään, et nyt on käynyt vähän kehnohko. Tähän juoksi niin runikertaa sitten. Joo, kyllä. Okay. Sitten on vähän niin kuin kryptosta necrodancer-tyyppisiä ruusia, tai spelunkityyppisiä sitten. Kyllä. Sä ostat sitten sille runille jotain shittia. Ja tää on niinku, nyt tää oli niinku yksi leveli periaatteessa. Okay. Levelin jälkeen saat aina yhden sydämen tosta lisää. Sit, tai niinku sydämen takaisin. Niin. Ja sit tulee Dem Lord Dumps. Toughest warriors come from cereals. Sitten on Soul Cereal. Näistä voi sitten jonkinnäköistä lorea ruveta itsellensä kasaamaan. Jos niin haluaa tehdä. En ole ihan 100% varma, mä oon koittanut epätoivoisesti. Et ole ihan siis vakuuttunut täysin Loren. Ei, vähän vaikea mennä sanoa, kun mä oon löytänyt semmoista niinku yhtenäistä lankaa oikein siinä, että niinku tuntuu, että jos väliin sieltä tulee niinku jotain. Tää on ihan selkeästi joku niinku läppä entry tähän Loreen, että ei tämä välttämättä mitään niinku Dark Souls-skaalan tuommoista niinku dumppia kannata hakee, että sitten kauppiankin puheesta kattoo, niin aika huumorin pohjalla mennään kuitenkin. Enimmäkseen joo. Tyylikkäästi joo. Kun on Castlemania tullut päin. Mä en ehdi seuraan tätä peliä puoliksi, kun sinkoilet tässä niinku vasemmalta oikealle, osmaa oikealle. Kun katsoin, että missä se vihollinen, miten se niinku onksia vihollisia. Niin, onksia vihollisia. Niin, miten ne viholliset hyökkää, mihin suuntaan ne hyökkää. Yleensä paras puolustuspeli on hyökätä suoraan kaikkien keskelle ja lyödä ensimmäisenä, koska paitsi noitten kanssa. Niin, pitää tossa niinku sun pitää aina periaatteessa venata, että ne teleporttaa eka. Ja sitten vedät, koska ne ei voi sen jälkeen hetkeen liikkua tai teleportata. Niin. Tää on vähän se, mutta tässä pitää niinku opetella just tää, miten nämä viholliset toimii ja minkälaisia moveja ne vetelee. Että niinku tossa vaiheessa, toskin toi teleportas taas mun taakse heti, kun mä koitin hyökätä sitä vastaan. Sano pitch. Toinen, jos ne pääsee vaan kaikki gemit häviää ja pääsee lähelle tuohon iholle, niin sattuu kyllä.
helpoksi mä en tätä peliä kyllä sanoisi niin millään mittarilla. Joo. Sä voisit, kun sä oot maassa vaan, et voi vaan lyödä miekaloissa sillä kemeen. Et voi tehdä, voi tehdä mitään. Kaikki hyökkäykset tässä kuluttaa yhden tommosen kemiin. Sitä nyt miettii. Mitä on stokki? Swingia ei oo sellaista, sitä on odottu. Siinä vaan imet sitä paskaa sitten, jos tuhlasit kaikki. Tossa on jo niin, sit sun pitää venata, että sun gemit refreshaatuu tonne ylös. Kannattaa saada nostettua joku toinen. Kiitos tästä. Miksei, jos on lemmikkirottia, niin se on se lentävä rotta vähän toi lokki. Soa-täkö on hauska, että se periaatteessa vetää automaattisesti semmosen niinku, tiedätkö, niinku siksak-hyökkäyksen, mut niin se maksaa niin helvetisti. Niin. Ja tossa on tommonen homing attack. Ja jos sä ostat gemin, niin sä voit valita mihin kohtaan sitä komboa se tulee periaatteessa. Sä niinku voit kustomoida just silleen. Okay. Mä en yleensä tykkää laittaa heti ensimmäiseksi, koska sitten aina sun ensimmäinen hyökkäys hakeutuu johonkin viholliseen päin. Se ei ole ihan niinku, siis se voi olla, että sä niinku tähtäisit jotain muuta vihollista, mutta se toi homing gemi päätti, että toinen on lähempänä ja mennään siihen, niin sit laittaa sen niinku vaikka toiseksi tuohon noin, sitten menee tuolta niinku oikealta vasemmalle, tuo kuluu. Samassa järjestyksessä, missä noin kuluu, elikkä. Ja toi homing attack on tommonen niinku, ja se menee sitten niinku, hakeutuu viholliseen, ja sitten voit siitä heti jatkaa seuraavaan gemiin, että niinku. Kun siihen tii sun mura. No, se ei oo yhtään niinku uusi juttu retailissa. Sä katsot, että pystyt seurattamaan hetkeä ja sitten hyökkäämään sen homingin uudestaan. Jos sulla on niinku munaa venata siinä just sitä, koska sä periaatteessa leijut siinä niinku ihan. Kauppoja riittää. No siis tää katon random generoi näitä. Joo. Triple attack, jos on tuon 270 quick draw tuosta noin. Saattaa olla kolmanneksi tuonne vaikka quick draw vainat. Quick draw vaan supernopee periaatteessa. Okay. Ainoa mitä mä oon niinku tajunnut tuosta, että se on vaan supernopee suora. Mäkin tommonen. Dodge. Kind of. Mutta se on vähän niinku straight. Mut suoraan. Joo. Ihan hauska idea, kun tämän rakentaa sen sun kombon. Jos sä saatut saamaan tarpeeksi massia ja jos löytyy jollain raneella niinku tuntuu, että niitä kauppoja ei ole koko pelin aikana ollut yhtään. Tai sä oot vaan missä on ne kaikki. Joo. Et siis sitä huoneen myytämään, että niin, tai niin, myy vaan pelkkiä jotain triple attackia tai tämmösiä, mitä sä et haluu ollenkaan. Niin. Joo. Silleen kuule kuuhun mennä. Okei. Okay. Jotain. Politics. Jesus. Porukka. Onneksi kaikki kuoli kerralla. Jos mä oon kerran oikeesti huonosti. Tässä on vähän se huono puoli kans, että niinku sä et oikein näe, mitä tuolla alempana tapahtuu. No. Ja harvoissa tapauksissa ylhäältäpäin tapahtuu, että sun pitää vähän niinku lotolla aina koittaa venata, että niinku, olisiko siellä tilaa ensinnäkään mennä, ja sitten sun pitää vähän silleen, niinku, että mä hyökkään automaattisesti sinne alaspäin. Että. Ei ole semmoista niinku kameraa, että pystyt kattoo niinku alaspäin. Ei pysty liikuttelemaan ollenkaan. Ja. Tää vaatii just sitä, että sun pitää hyökätä koko aika. Sitten jos sä hyökkäät koko aika, niin sun gemit kuluu ja sulla ei ole sillä kriittisellä hetkellä sitten gemejä käytettävänä. Niin. Mä en oo ihan 100% varma tosta, miten toi komposysteemi toimii, mutta sulla jos sä saat kolmen yli, niin toi näyttää niinku toi 1x2x niinku komposta. Jos saat yli kolmen kombon, niin se täyttää ton kombopalkin automaattisesti siinä niinku sitten suoraan. Että. Mut kun siihen ei oikein niinku voi luottaa just. Se on vähän se ongelma. Tässä pelissä. Eikä kannata hyökätä suoraan liekkeen päin, että tulet häviämään sen matsin. Double side attack. Aika itsestäänselvyys. Triple attack, homie. Ei ole ihan massia. Ja niin. Samat jo läpät. Skeletonit loppuu ja läpät kesken. Okei. Okay. Katsotaan päässä meidän sinne.
bossiin asti tässä runissa. Mutta leveli tässä on niin perkemmäinen maa. Yleensä se on, mitä mä oon kattonut, se on niin 3. Joo. Eli tää olisi periaatteessa kolmas, mulla on mennyt 2 semmosesta välikohdasta nyt. Kaikki vihollisia ei pakko tappaa kuitenkaan, että sä voit mennä ei vaan. Tietenkään, sä voit speedrunata ihan täysin vaan. No. Niin kuin. Parhaaksi näkemällä tavalla, mutta... Joo. Niin, mutta ei ole semmoista siellä mitään pakko tappaa kaikki, että pääsee eteenpäin. Ei. Päästiin ensimmäisen bossiin. Dragos. Kyllä. Vähän tuon megamanimään entransa tohon noin. Yleensä mulla on tullut aina eri bossi tässä näin, että niin, no yleensä mä, jos tulee toi metsä generoitu homma, niin yleensä mä kuolin jossain vaiheessa automaattisesti, kun mä enkin ruvesti tykkää siitä. Niin tota... Vähän tonne Megaman hyppinen bossi muutenkin, vai mikä se olisi? Storm Owl vai mikä se on se Megaman X:ssä se? Niin. Lintu, joka tekee pitäis. Niin, se huono puoli, että sä hyökkäät sen, sulla ei oikein mitään invulnerabilityä siihen keissiin. Oo, vähän meni takki auki. Niin, se menee, mutta tää on tämmönen vähän varsin niinku, ainoa mitä sä saat unlockattua tässä näin, on niinku näitä eri värisiä huiveja. Mm-hmm. Tää tietysti vaikuttaa johonkin. Täältä saa pettejä, mitä mä en saanut yhtäkään vielä unlockattua, koska mä en tiedä, mistä helvetä siitä löytyy. Tuolta löytyy myös semmosia challengeja, mitä saat näitä trinkettejä. Näilläkään ei tee mitään. Tääkin on vähän semmoinen niinku... Achievement. Ne on vaan tässä niinku sitten, että niinku, ootko sä löytänyt kaikki trinketit? Joo. No. Ja erittäin utopistisia screenfiltereitä. Tuommoinen feidat, vähän niinku CRT-tyylinen. No. Klassinen. Tietenkin perus kaikki Nintendo-filterit. Kyllä. Nämä on samanlaista tuossa, mikä tää oli? Retro City Rampageissa oli. Vähän niinku joo. Tossa niin kaikki on unlockablet, mitä tähän myös löytyy. Voisin demonstroida tätä kaikista helpoiten sillä, niin kuin, että miten tämä vaatii vähän tätä treenaamista. Sitten mä annan tässä ohjaimen sulle. Koska voit mennä sen niin kuin combat-homman kautta. Ei niin kuin, todellakaan. Katsotaan, minkä maailma se generoi. No, taas Underground Forestin sen. Kuka sitä? Onko sitä opettaa? Voit sä restata sen. Kuka sitä istuisi kuin muu? No, näköjään restataan sen suoraan tosta. Ja se on näitä meimenen kautta. Okay. D-pad ei toimi. Et sä kyllä oikein D-padilla hirveästi tosi inkoilemistakaan kyllä oikein pysty petämään, että niinku... Mitikettä. Sinänsä. Maa, joku muu! Crypt. Kyllä. Eri musiikki. Saadaan eri biisiä. Saadaan eri tunne. Tossa on niin, että perus toi, älä mässää. Niin. Sä et nimenomaan... Sä voit mässätä. Miten sä voit painaa 360 ohjaan starttiin samaan aikaan, kun sä mässää? Kato, kun mun pyykä on lipsata sitä X-tä starttiin. Jesus fucking Christ. Sä oot hienot, millaiset määräksit tähän. Se on kyllä totta. Tiedätkö, kuinka vanha tuolla on? Jää kyllä. Tää ei oikein, että sinä sitä akkubatteria täällä pohjassa. Eikö niin, siis toi on se wired controller. Ihan niinku siis alkuperäinen 360, tai siis se 360 for PC. Joo. Tiedän sitä aikaa, kun ei ollut vielä valmistautunut tuota langattoman tulevaisuutta. Joo, ei. Mutta ei, toi on hyvä ohjaa PC-stä varten. Tossakin saas tuon ketjut taas se just vähän tänne vähän ylöspäin ja ketjut. Niin, no, toi, vähän se reinaa vaan. Niin, se vaatii kyllä. Tää ei niinku helpommasta päästä. Kaikki rahanne tänne. Lyrjöstämään hautan. All your crypts. All your crypt money is belong to Mope. Siinä vois kyllä kieltämättä olla vähän niinku, jos toi vihoisten kontrasti olisi vähän erilainen. Se voisi tietysti helpottaa. Näin, mutta se kuuluu kans tämmöseen osa, mä niinku spelunkin just yli, että sun pitää vaan tietää mikä on hazardeja siellä. Sun pitää vähän niinku tulkita sitä ympäristöä pelaamalla. Se tosi nopeasti näin. Ei kyllä kuudella kymmenellä eikä lastalla minkään näköseen. Money is not good here. Tuo voisi olla hyvä kans, jos toi kombo-mittari tai toi kombo-määrä olisi jotenkin sidonnainen siihen, kun me vaan saat rahaa. Niin se oikeesti
kannattaisi niinku, tota, tehdä noita kompoja mm. silleen linkata ylöspäin. Mä ihan alun perin mä kuvittelin silleen suoraan, että onko tuo aika vaikea osuun noin kymmeisiin. Vedä siihen, hyppää siitä yli ihan normaalisti se vielä alaspäin. Toi on niin. Siis toi vaan pitää niinku, ne käärmeet on tosi rasittavia. Mitäs kun huomaa, ei ole minkäänlaista homingia sitä niinku pikselille? Sun pitää just siihen oikeaan kohtaan. Ja yleensäkään noin. Niin, sit kun suunnat on kohdassa. Oi, kato hieno. Vaikka itse teinkin. Mape survives. Tää Lore voi. Mape ei kiinnosta Lore. Intehdusti tunnels. Jaa! Kärpäis on karvoa. Kärmeillä on verseistä. Kaksi yhdellä. Musta teillä on energiaa. Pitäisi niinku opetella rauhoittumaan. Ja rytmi pitää oppia sitten. Mutta ei se kyllä. Mäkin vedin monta kertaa huomasin just sitä, että tulee vahingossa mashattyä ihan liikaa. Tota. Ei kannata sinkoutua tuohon liekkiin. Et... Kärmejä ei ole. Kärmejä ei aina ole. Snakes are the survivors. Tässä, ja roguelike-peleissä on vaikea mulkaisessa näyttää niin kaikkea, mitä ne sisältää. Meillä ei tässäkään vaiheessa nähty yhtään, että on semmosia curse-toteemeja periaatteessa, missä tulee jonkinnäköinen modifier tähän näin. Okay. Mutta mä en tähän mennessä nähnyt oikeastaan mitään muuta kuin negatiivisia vaikutuksia siitä. Et mä en tiedä, minkä helvetin takia sä haluaisit niin tehdä. Jotkut niistä tekee sille, että sä pompit koko aika. Koko aika! Okei. Okay. Se kuulostaa vähän sitten tota... Mistä Rogue Legacy-tyyppisiltä modifierilta. Niin, mutta tuntuu, että ne on pelkästään negatiivisia. Että sulla ei periaatteessa ole mitään hyötyä gamblata. Mä oon vaan kuullut huhuja, että tässä on semmonen, mistä saat 8 sydäntä saman tien. Mutta mä en keltakaan nähnyt sitä vielä. Et. Ja tosiaan niitä sit on kans niitä challenge roomeja. Niin, kato, tipuit niin. Tuntemattomaan. Luulit olevas ok, mutta käärme! Tämä aika hyvin tästä tuntuu itse normaalista, että helaa saavan kyllä, että... Juu, mutta mennään venaa sitä, että hardmodessa se on yksi hit. Niin, vaikka että se on sitten se pro-challenge-mode sit oikeesti. Ja suurin osa näistä osumista tulee jotenkin, tota... Ne tulee väliin, tuntuu, että ne tulee väliin vähän vahingossa. Näin. Että se niin hitboxit on vähän hämäriä. No tosta paikasta saatiin ihan niin selkeästi kävelin tuohon. No ei tee mitään muuta, kun ne vaan hengaa tossa noin, ja sit ne joraa aina, kun tuut lähelle. Niin. Sekin helaa, kun tuntuu ihan hirveän koko ajan saavan aika hyvin. Sekin tulee randomisti, että välillä sä et saa niinku oikeesti mistään mitään. Joo. Sit sä imet paskaa. Joo. Varsinkin kaikista siisteen, että sä pääset sinne kolmanteen leveliin asti ja sitten... vähän kehnosti liikut siinä, niin sulla on se tyyliin se yksi sydän enää siihen bossiin. Ja ei oikein mitään, mitä sä voit tehdä asialla. Niin... Speedrun tactics. Mutta joo, että koskaan huomaa, kun me välillä menee edes taas varastohuoneesta tähän uuteen, niin se ei kuitenkaan spawnaa vihollista uudestaan. Että ei, hän ei kyllä ne muistaa, missä ne oli. Siis no. Quick draw on sulla varaa. Voisi ostaa kaksi quick drawta periaatteessa. Lattu. Kaksi. Rapid fire. Super quick draw hyökkäystä heti kärkeen. Ik. Mä näin, että siinä on tota, challenge room. Mis tässä? Eli heti, jos sä aloitat niin, mut sä et saattaa niin. Mä oon aika varma, että noi piikit toimii silloin, kun toi challenge ei ole aktiivinen. Okay. Mut sit kun toi challenge alkaa, niin noi piikit ei enää toimi. Mikä se järki siinä on? Ei harmaa ei aavistustakaan. Onko se bugi? Todennäköisesti. Okei, kuulostaa vähän siltä, koska tämä nimenomaan challenge roomin idea, että se olisi ylimääräisiä haasteita. Eli ne piikit on olisi koska ennen kuin sä aktivoit ton challenge, jos sä olisit jopa noin piikkiin, niin sä olisit ottanut olemaan. Aha, okei. Okay. Eli vaikka se on bugista. Challenge complete, cancel. Okei. Okay. I'll cancel it then. Sä trinketin. Trinket kits. Okei. Okay. Ja sitten niinku...
pari kertaa, mennä pysyppä siinä, niin se niinku on toi challenge-jätkä on tossa seisoskelijatusreunalla. Mm. Mulla on se yksi kurse, mikä tekee mut, että sä niinku liikut supernopeesti. Aha. Niin tota, mä en pystynyt aktivoimaan sitä hommaa, koska mä en pystynyt pysähtyä siihen kohtaan, missä se vitun trinketti-jätkä on. Mä menin vaan niinku miljoona kertaa tästä niinku silleen, tälleen miau, suoraan tänne piikkeihin, otin lämää, hyppäsin täältä näin ulos. Aha, se, niin. se menee niin nopeasti, että sä et pysty oikeesti ohjata sitä. Aivan. Mä en pysty, ja sama on sit niissä kaupoissa kanssa, että sun pitää pysähtyä niin, siihen niin kohdalle. Niin se on silleen, että mä en pysty pysähtyä tähän, niin pitää vaan mennä sinne päin ja rämpätä yytä, että sä niinku koet konfirmata sen. Okay, eli vois pitää tuunasta pojat vielä tehdä seuraavan pätsiin. Niin. Nyt ei kato sen piikin, mä veikkaan, että mä olin osa sitä challengea, että ei tää niinku siellä muuten tarvinnut murehtia niistä. Mm. Okei, okay, Dragon, let's go! Tää on se bossi, mitä mä yleensä tullut tähän näin. Let's do this, Bone Dragon. Tää tota, ammuskelee tommosia palloja, plus se spawnaa tommosia noita kanoja tonne ympäriinsä. Koska ei kannata sun kannattaa aina säilyttää niinku pari kertaa ja säilytä vähintään yksi, koska ne just noin kannat rupeaa tulee tuolta. Se teleporttailee täällä ympäriinsä. Tuleeks mun alta vai ei? Tulee jollekin noista platformeista aina hengaamaan, niinku esimerkiksi sinne. Kuultiin kaikki. Rupes kuuluu vaan. Köyhinä rupes kuuluu koneesta. Se riittää tyyliin, että kerran osut siihen, koska sulla ei ole mitään, niin mitään triplätäkkiä tai tämmöistä, niin sulla olisi oikeasti mässätä sitä vihollista. Okay. Ja sun pitää nimenomaan tai iso tuota lohikäärmet osua. Että... Ja sit kävelee. No, mitä se mitään? Hänkä tossa sait yhden trinketin kuitenkin. Hyvä runi. Mm. Et se on vähän tota... Sait ton tota... Walkmania ja mä sit tonne noin. Okay. No. Se on tämmönen. Mä oon vedänyt tämmösiä niinku pieniä sessioita just. Mm. Tästä tulee aina väliin tulee semmonen, että vois vetää yhden rannin tyyliin vielä. Niinku, vedät yhden rannin ja sit on silleen, ei saatana nyt pakko vetää yksi rannin vielä perään. Ja sit sä saat suoraan joku forestin tässä näin. Uh-huh. Suoraan joku foresti tosta noin ja sit sä oot silleen... Sehän nyt roguelike idea vähän onkin että... Se haluaa, tai sä tulee se tarve niin kuin, tota, kokeilla yksi hyvä runi. Kerta vielä, niin. Mm. Se on siis sama. Parhaimmillaan se on sitä, että niin Nucleotronissa ihan sama se, että ihan sama kuinka pitkiä raneja sä saat. Mm. Niin tota, sit sille, ei helvetti, miten mä kuolin tohon noin, ja nyt tekis mieli koittaa uudestaan, ja samat ja aloittaa vaan uudestaan. Tai masentuu niin paljon sitä heti kuolemasta, että tää on niin pelkein tunnin siinä. No niinkin on joskus käynyt, varsinkin jos... koettanut Nucleotronis vetää läpi. Mm. Tiedätkö sä montako tässä on näitä leveleitä sitten? Ei harmaa taavistustakaan. Mä oon yleensä mä oon aika monta kertaa ton ensimmäisen bossin päässyt. Joo. Saat yhden sydämen lisää siitä hyvästä niinku pysyvän sydämen sille runille. Mm. Elikkä siinä vaiheessa pystyt niinku keräämään healthia itsellesi, saat 5 osumaan. Joo. Ja tota, mut ikinä mä oon muistaakseni päässyt siihen tokaan bossiin astikkaan sitten. Niin sieltä tulee sitten joku noista bosseista, mikäli tota, missä liian kryptassa nyt ootkaan hengaamassa. Yksi bossi ainakin, mitä me ei olla nähty ollenkaan vielä tässä näin. Että... Vaikeutuuko se koko ajan niin pikkuhiljaa sitten? Ei. Tulee sitten krypta jälkeen niin foresti esimerkiksi? No siis ehkä. No. Tai sitten tulee joku toinen sieltä. Niin, että... Mä en ihan muista kuinka monta tämmöistä niin skenaarioa tässä on. Joo. Mikä voi tulla randomisti. Okay. Se oli todella huono. Gotta go fast like Sonic. Tuo olisi pieni tiimi ollut tehnyt tämmösen hauska roguelike. Joo. Ilmeisesti PC:llä nyt vasta. Joo, pelkästään PC:llä, että niinku, en tiedä onko tulossa edes, niinku, onko resursseja millekään muille konsoleille, että ruveta tekemään. Että, niinku, Steamissa löytyy, se on semmoista erittäin edullinen, onko se vajaa 6 € maksaa, että niinku, okay. Ihan niinku tämmösen pienemmän julkaisun hinnalla, tai niinku hinnallakin sitten mennään, että... Olisi aika hyvä porttaus Vitalle tai Switchille. Esimerkiksi. Vois melkein sopii jokin tommoseen shoppityyliseen ratkaisuun niinku. Niin, joskus mä käsikonsolilla pelaisin, niin olisi siellä lyhyitä bursteja, niin sillä mäkin eniten mun roguelikeit pelannut Vitalla, koska se on niin, kiva ottaa se yksi. Niin, sama roguelikeasi mulla on niin, PClle ja
PS4:lle ja vaikka mille. Ja, mutta enimmäkseen pelasin sitä Vitalla kuitenkin. Jep. Sama Spelunkissa. Siinä vaiheessa, mulla edelleen pelaan Spelunkia aina silloin tällöin. Niin. Aina se 1-2 peliä. Okay. PC-versio tuli tietysti pelattua helvetisti, koska se oli PC. Joo, se oli pitkään, joo. Niin. Mutta sitten sit kun tuota se Vita-versio tuli, niin kyllä se oli... se ilmaisia osumia kerätään. Joo. Se oli enimmäkseen se Vita-versio, mitä vaan tuli pelattua. Joo. Joku tämmöistä toimii hyvin käsikonsolilla, kun voit sitten pelaa sitä sen pienen pyrähdyksiin. Joo. Surprise, motherfucker. Joo. Coming to get you. Ihan tämmönen niinku hyvä ensimmäinen julkaisu. Niin ei mitään muuta ole aikaisemmin vai tehnyt tää? Ei. Tää on ensimmäinen julkaisu ja niillä on pari muuta prokkista menossa tossa. Joo. Sit tulossa. Et jonkinnäköistä tasoloikkaa se näytti olevan. Missä ne joku luuranko ammuskelee Jouskarilla ja sit tommonen point and click ratkaisu kans, mikä näytti ihan mielenkiintoisesti kans, mutta jos ei mitään, niin mä olin helvetissä dikkaan tästä soundtrackista. Joo. Eli tää on tämmöstä hyvää stygeä, yleensä pitää laittaa oikein audiot kovemmalle, jos vetää pari runia. Mä oon tässä niinku morppigrindien välissäkin vetänyt vaan silloin tällä, jos rupee vituttaa tarpeeksi jonottaminen tai joku muu, niin vetää pari runia ritteiliin sinne väliin. Ja... Niin. Vähän käy purkamassa aggressioista. No niin, sitten taas takaisin jonottamaan, painelemaan nappuloita oikeassa järjestyksessä. Jep. Ykakone. Mut siis niin, jos tykkää, niin kuin sanoisin, että jos Nucleotrone ja tämmöset niin kuin tuntuu hyvältä, niin tää tuo semmoinen samanlaisen hetkellisen, niin kuin saat sen pienen hetken session sinne väliin. Ja... Joo, toistaiseksi vähän lähempänä sitä Rogue Legacy, semmoista hitaita lyönteitä, tai tässä on tapauksessa nopeata, mutta rytmittää se oikein. Että... Niin. Ja sitten kun sä löydät omat lempparit, gemit sieltä, ja jos sä saat vaan grindattua tarpeeksi rahaa. Niin. Sitten se vaatii sen pidin. No niin, sama kuin kaikissa muissakin, että vaatii. Mm. Se vaatii treeniä. Joo. Niin, ei siis se spelunki. Että sä ruoskalla pitkällä päästä, tai voit sä mennä sillä läpi ruoskallakin, mutta proot tietää mitä tehdään. Niin, plus se, että niinku... Koko aika, sä niinku parannet koko aika. Totta kai. Siinä niin, että niinku ei moni mennyt spelunkissa tosta niinku junglestakaan ulos niin. Moniin kymmeniin ensimmäiseen kertoihin, ja monet ei varmaan päästä ensimmäistä bossiikaan läpi ritteilis tässä näin. Niin. Niinku siis koko aika paranen pikkuhiljaa, nyt menee aika silleen, että mä pääsen melkein joka runilla sinne tokaan bossiin. Joo. Mikä liian bossi ikinä nyt onkaan. Että... Niin, se on aina säkästäkin, kuka paskalla jatko tulee. Koska roguelike, niin sitä se on. Joo. RNG-sus on sitä mieltä, että tänään ei mennä mihinkään, ja RNG-sus on joskus sitä mieltä, että tehdään ripteilistä mulkaisuja. Sieltä löytyy, että muistaakseni Mac-versio ja Linux-versio on kuitenkin tulossa, että niin kuin aika pitkälti PC kautta kotikone-linjalla pysytään. Että en tiedä tosiaan, onko konsoleet tuossa mitään, sitä voi kysyä Supergodilta itseltänsä, jos niin halajaa, mutta... Kysyä jumalilta. Joo. Superjumalilta Oulusta. Ne. Kyllä, se on aika pitkälti hänessä kenessä. Joo. Hän on Mape, tää oli Mika, tai Riptail. Pidetään Suomi Supergodina. Peace. But I'm tired.